Tiluli, tiluli, luli, lu, tiluli, luli, luli. Tää lähtee. Pop, pop, kor, kop, por. Tiluli, tiluli, luli, lu, tiluli, luli, luli, lu. No täällä mitenkä lämmintä on, se ruppee jo savuun nousemaan. Savu ruppee jo nousemaan savuus. Savustavat minun köyhe saatan. Perkele, pysytkö sinä? En minä pysy sinä. En millään voi pysyä, eikä pieniä. Minä nyt sitä sanon. Helvetti, nyt minä mennään pysymään sinä. Mennään vielä pysymään. Sitten. Kiva, kun mennään pysymään. Mennään vielä pysymään. Virta. Pysymään. Tämä on lopun naukintoja. Makunautintoja sunnuntai-ilta. Juu, juu! Mä tulin. Makunautintoja sunnuntai-ilta. Nyt minä käyn kuseella porukka. Noin! Makunautintoja sunnuntai-ilta on tämän videon aihe. Makunautintoja. Huimia makunautintoja sunnuntai-ilta. Makunautintoja. Savu on vähän pöltö. Helvetti tuo. No. On se mukava tämä kevät nyt. Tähän aikaan talvella kun teki popcornia, se ihan oli tulenkarvainen pimmeä. Piti makunautintoja suohan, niin tuohon tulossa tuo varmaan huomenna tullut tuo takaluukku tuohon. Helvetti, minkä se puu vielä tietti. No ei mitään, ei minkäänlaista hätää. Nyt makunautintoja. On lukemassa poliisin niin elämän kertoo suomalaisen. Muistan mikähän se oli Helsingin mikäs koudena stadissa vai mikähän se on semmoista kirjoilua. Mutta eihän seinä illatsutu.